ilmoittanut tämän aiheen, joten edustaja Harkimo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ärade talman, katsotaan me nyt eteenpäin tai taaksepäin, oli se sitten kokoomuksen vika tai hallituksen vika, niin laskelmien mukaan tämän vuoden velkaantuminen tulee nousemaan lisävelan otto noin 12 miljardiin euroon. Ja joka vuosi me otamme uutta lainaa, eli uusimme lainoja noin 40 miljardilla, eli meidän korkomenot nousevat joka vuosi miljardilla vähintään. Niin kyllä me ollaan semmoisessa tilanteessa, että selitäkää mitä vaan ja kenen vika vaan, niin miten, Saarikko, me selvitään tästä? Kiitos, arvoisa puhemies. Edustaja Harkimon kysymys on vakava ja oikea. Ja koska täällä edustan nyt koko hallitusta, mielelläni tekisi kertoa henkilökohtainen ja oman puolueeni näkemys tästä asiasta, mutta koska edustan koko hallitusta, jätän erikseen korostamatta, että vain keskustajohtoisen hallituksen aikana talous on saatu tasapainoon. Ja totean sen sijaan, että ne talouspuheet, joita nyt olemme nähneet eri puolueiden vaaliohjelmina, ovat niin kaukana toisistaan, että näillä näkemyksillä on erittäin vaikea löytää Suomelle kestävää tietä. Tämänkin haluan suoraan todeta. Mitä tämä tulee tarkoittamaan? Väistämätöntä tarvetta talouskasvulle, mutta sekään ei yksin riitä. Suomi tulee tarvitsemaan menoleikkauksia, veronkorotuksia, talouden sopeutusta, ja me todella voimme vain toivoa, että tuleva vaalikausi ei kohtaa tämänkaltaisia kriisejä, joka on johtanut merkittäviin taloudellisiin panoksiin Ukrainan sodan tukemisessa, kansalaisten tukemisessa energiakriisissä, yritysten ja kuntien pelastamisessa pandemian keskeltä. Tämä aika on ollut poikkeuksellinen, ja valitettavasti en minä näe, että se olisi loppumassa, etenkin kun ilmastonmuutoskin haastaa tätä yhteiskuntaa myös tulevaisuudessa.